Bon Jovin tunnelmilla eteenpäin. Ja Timo, ennen kuin tuo Bon Jovi lähtee soimaan, niin kuskit ovat jo kertyneet tänne lähtöpaikalle ja otetaan tuo Bon Jovin kappale ja otetaan sitten tunnelmia täältä lähdöstä ennen kuin Laajavuori pääsee liikkeelle. Mutta kauden edetessään alkoi päästä yhä parempi vauhtiin ja vauhtia riittää tänäänkin. Näin on vauhdissa Sébastien Ogier, 26-vuotias superlahjakas ranskalainen. On jo sanonut häntä vielä Sébastien Loebiäkin lahjakkaammaksi. MM-pisteitä 210. Viime vuonna Neste Oil rallissa 3. Tällä hetkellä tämän kotikilpailun kunniataulukon tuloslistan kärjessä 10 ajetun erikoiskokeen jälkeen. Nuori, nopea ja uskallan sanoa, että myös tuleva maailmanmestari Jari-Matti Latvala hetken kuluttua liikkeellä. Ja JM:n ura on ollut myös huippunousujohteinen. Hän aloitti ralliammattilaisuuden jo 17-vuotiaana. Se ei ollut mahdollista silloin Suomessa. Näin ollen JM valitsi avausmaakseen Iso-Britannian, jossa jo 17-vuotiaana pääsi ajamaan kilpaa. Tämän jälkeen miehen tie tuli Suomeen. Sieltä sitten kauden 2007 jälkeen Markus Grönholmin jättisuuriin saappaisiin. Ja onko nyt aika JM täyttää nurkaumaa? Arvoisa yleisö, ääntä, huutoa, Suomen lippua ylös. Jari-Matti Latvala. Uuden kartturinsa Chris Petterssonin kanssa. Phil Milson näin tehnyt tilaa Chris Petterssonille ja 13 MM-voiton mies Petter Solberg lähtee hetken kuluttua liikkeelle. Ja niin kuin muistamme vuonna 2003 mies kaasutteli rallin maailmanmestariksi voittamalla Kyproksen, Australian, Korsikan, Britannian MM-rallit ja jättäen silloin Sébastien Loebin, joka tämän jälkeen on noussut kaikkien aikojen menestyneimmäksi rallikuljettajaksi. Jättäen hänet silloin taakseen kuitenkin vain 1 MM-pisteellä ja silloin jo varmasti Loeb tiesi, että tämä on hänen lajinsa, tämä on hänen leipänsä, jota hän tulee syömään ja kultaiselta lautaselta. Ja niin on Sébastien Loeb tehnyt pitkään. Pystyykö tekemään vielä ensi kaudellakin, sen aika näyttää, kun Petter Solberg lähtee liikkeelle ja painaa auton kaasupolkimen alas ja on siis jo maalissa, kuten myös maamies Ogier, joka jää tällä pätkällä. Daniel Sordo pudotettiin Citroenin junior-tiimiin tämän kauden puolivälissä. Viime vuonna Neste Oil rallissa Dani oli 4. ja sekään ei ollut aivan sitä, mitä Sordo lähti silloin Suomesta hakemaan, mutta parempaan ei miehen vauhti riittänyt. Ja onko nyt niin, että 27-vuotiaan Daniel Sordon uran parhaat hetket on koettu? Sen aika näyttää. Daniel Sordo lähtee seuraavana liikkeelle Marc Martin kanssa. Ja näin sitten Carlos Sainzin maamies on liikkeellä. Eli taustavoimista löytyy tuo Carlos Sainz, legendaarinen rallikuljettaja. Mutta auttaako enää Sainzin työtävoimaa Daniel Sordoa rallin perinteitä riittää Wilsoninkin suvusta. Isä Malcolm Wilson voitti aikanaan Britannian rallimestaruuden ja nykyään Malcolm Wilson johtaa Fordin rallitoimintaa. Eikä ole siis sattumaa eikä ole sattumaa se, että Matthew kilpailee Fordin kakkostallissa Stobbardilla Matthew Wilson Scott Martinin kanssa seuraavana liikkeelle ja Petter Solberg myös näin maaliin ja saadaan heidän aikoja sitten hetken kuluttua lisää. Screeniltä nopeasti voitte myös poimia näitä
aikoja itselleen, eli tuo tulospalvelu meillä tulee hivenen perässä ja näin tulospalvelu kertoo, että Sebastian Loeb ja Jari-Matti Latvala 2.36 tasan, Sebastian Ogier kolmantena tällä pätkällä 0,7 sekuntia eroa kärkipariin ja se tarkoittaa sitä, että Jari-Matti Latvala jatkaa kilpailun kärjessä 21,8 sekunnin erolla ennen Sebastian Ogieria ja Sebastian Loebia, kun Matthew Wilson on näin matkassa. Timo, otetaan tähän väliin Juha Kakkuselta kommentti. Juha, aika mukava päivä tänään. Juha, aika mukava päivä tänään. 5.1 eli 0,9 sekuntia eroa Loebiin ja Latvalaan tällä Laajavuoren kakkospätkällä. Ja Sebastian Ogier on neljänneksi nopein tässä vaiheessa ja sitten maaliin lisää kuljettajia, kun seuraavaksi lähtöpaikalle tulee arvoisa yleisö numerolla 8. Kukapas muu kuin Kimi Räikkönen yhdessä Kai Lindströmin kanssa. Formula 1 maailmanmestari vuosimallia 2007. 18 voittoa Formula 1. 579 MM-pistettä Formula 1 ja rallin puolella jo 15 ensimmäistä MM-pistettä plakkarissa. Viime vuonna Räikkönen keskeytti täällä, mutta tänä vuonna homma on mennyt paremmin ja näin on Kimi Räikkönen myös liikkeellä. Arvoisa yleisö, Suomen lippuja ylös, ääntä, huutoa, nyt kaikki kannustukset ja tsempit Kimi Räikköselle. Räikkönen painaa, ahtaasti ripullinen Kimi Räikkönen meille, niin kuin MTV3 kuva meille välittää, kun seuraava auto on lähtöpaikalla odottamassa lupaa liikkeelle lähtöä varten. Ja hän on Mats Östberg, 22-vuotias, mutta jo kolmikertainen Norjan mestari. Kilpaili kaudella 2009 Subarun VRC-autolla MM-sarjassa, vaikka japanilaismerkki lopetti oman rallitoimintansa. Östberg ajoi Subarulla 7 kilpailua, parana tuloksena 6. sija Portugalin MM-rallista. Ja nyt sitten Subaru Impressan VRC 06 Mats Östberg lähtee yhdessä Jonas Anderssonin kanssa, eli Ole Christian on vaihtunut ja näin sitten nuorilaiskuljettaja kiidättää omaa maailmanmestaruus vuodelta 1993. Ensimmäinen MM-ralli jo vuonna 1979 ja sen jälkeen ura on ollut kultaa ja kunniaa, niin kuin me kaikki tiedämme. 4 maailmanmestaruutta siis. Viimeksi mukana Neste Oil-rallissa vuonna 2002 ja tuo ensimmäinen MM-titteli vuonna 1987 tuli Peukiotin B-ryhmäläisellä ja sitten 3 sitten A-ryhmän ralliautoilla ja nyt ensimmäistä kertaa sitten tämän päivän VRC-auton ratissa Juha Kankkunen yhdessä Juha Remon kanssa ja näin sitten valot vaihtuvat ja Juha Kankkunen on liikkeellä nyt ja mies painaa oikean jalan suoraksi liput ylös ja kannustusta. Nelinkertainen rallin maailmanmestari Juha Kankkunen kiipeää rinnettä ylös ja nyt ei nostella lankamaan. Kotitie meni tänään loistavasti ja niin menee nyt sitten tämä. Is Matthew Wilson 4.2 seconds behind Petter Solberg. And overall, after this day is next one, Jari-Matti Latvala is the fastest driver, and next one Petter Solberg 9.1 seconds behind Jari-Matti Latvala, and third is Sebastian Ogier 21.8 seconds behind Jari-Matti Latvala, and fourth is Sebastian Loeb 32 seconds behind Jari-Matti Latvala after this day. Ja katsotaan sitten, näemmekö Markus Grönholmin ensi vuonna tositoimissa minin